Joo, hyvää päivää. Mä oon Harri Ketamo ja puhun tänään tällaisesta asiasta kuin luotsi, joka on tällainen itseohjautuva oppimateriaali. Ja tänään keskitytään lähinnä tuloksiin ja kokemuksiin, mitä siitä on saatu tässä vuosien kuluessa. Mutta aloitetaan sillä, miltä luotsi näyttää ja mitä se tekee. Eli tämä luotsi on niin kuin tarkoitettu ensisijaisesti luonnontieteiden itseopiskeluun. Tässä kyseisenä kurssina on matematiikka ja oikeastaan lukion koko pitkä matematiikka. Vasemmalla puolella näkyy tuollaiset sisällysluettelon kaltainen lista. Ne on käytännössä se opetussuunnitelman mukainen matematiikka. Ja niiden perässä noita vihreitä ja keltaisia nelikulmioita. Noin nelikulmiot ilmoittaa opiskelijan osaamisprofiilin, joka lähtee täysin punaisesta, eli jokainen nelikulmio on punainen silloin, kun osaamista ei ole tunnistettu, ja kun luotsi rupeaa olemaan loppusuoralla, niin profiili näyttää aika lailla tältä kuin tässä kuvassa. Eli suurin osa nelikulmioista on vihreitä ja keltaisia. Tietty kaikki variaatiot tältä väliltä on käytössä, ja oikeastaan tästä profiilista opiskelija ja opettaja näkee yhdellä silmäyksellä, missä mennään tämän kyseisen matematiikan kurssin suhteen. Tässä meidän esimerkkikuvassa opiskelija on aika pitkällä, eli käytännössä jopa suorittanut tämän kurssin. No sitten oikealla puolella ylhäällä voidaan avata erilaisia sisältöjä, teorioita, esimerkkejä tai esimerkkiratkaisuja. Ne avataan klikkaamalla tuon vasemman puolen valikkoa sopivan otsikon tai asiasanan kohdalta. Ja oikealla alhaalla on tehtävä. Tehtävät on monivalintatehtäviä, mutta kokeneet matikanopettajat on tehnyt ne sillä periaatteella, että jokainen vastausvaihtoehto on mahdollinen ja jopa todennäköinenkin ihan klassisten virheiden kautta. Eli vuosien kokemuksella opettajat pystyy tietämään, milloin virhe tulee mahdollisesti jossain kohdassa miinusmerkin kautta, missä on klassinen sulkuvirhe, supistusvirhe ja niin edelleen. Että tavallaan noin monivalintatehtävät on hyvinkin relevantteja, vaikka yleensä monivalintaa kritisoidaan. Varsinkin kun tässä nyt paperilla se lasketaan ja sitten katsotaan mihin päädyttiin. No nytten luotsi toimii niin, että luotsi antaa aina tehtävän. Lähdetään sieltä OPSin mukaisesta helpommasta etenemissuunnasta ja edetään kurssi läpi niin, että luotsi koko ajan haistelee mitä opiskelija osaa ja ennen kaikkea mitä opiskelija ei osaa. Ja tämä tehtävänanto perustuu optimaalisen etenemisen reittiin. Eli nyt kun opiskelija klikkaa jonkun vastauksen, luotsi tietää siitä, että okei, se meni oikein, opiskelija todennäköisesti osaa. Tai jos menee väärin, niin silläkin perusteella pystyy päättelemään, mitä se opiskelija ei todennäköisesti osaa. Ja opiskelija itse ei voi valita tehtävää, vaan luotsi antaa tehtävän. Tätä on jonkun verran kritisoitu, mutta lähtökohta on se, että jos saa itse valita tehtävät, niin opiskelijat ottaa helppoja tehtäviä. Tämä on useassa tutkimuksessa todettu, että opiskelijat välttelee sellaisia aihealueita, mitkä he kokee vaikeiksi. Sen vuoksi, jos me halutaan optimaalisesti kehittää taitoja, niin tämän koneen pitää pystyä määräämään tehtäviä, jotka olisi etenemisen kannalta tärkeitä. No toinen puoli, monivalintatehtävänhän voi arvata, mutta pitkällä aikavälillä arvaustodennäköisyys on 25%. Toisaalta arvaus voidaan tunnistaa myös siitä, että jos vastausnopeus on liian suuri, esimerkiksi alle 3 sekuntia, sitä ei ole pystynyt laskemaan, vaan kyseessä on arvaus. Eli tavallaan meillä on kuitenkin käytössä mekanismeja arvauksen tunnistamiseen. No luotsissa on muitakin sopeutumisominaisuuksia. Tuolta esimerkkien alta avautuu just kyseiseen tehtävään kohdistuvat esimerkit. Ja sitten kun ratkaisuja on tarpeeksi, niin voidaan hakea vanhoja ratkaisuja, mitkä voisi auttaa tehtävän tekemiseen. Mutta yksi yhteen ratkaisuja tai esimerkkejä ei koskaan löydy, vaan luotsin ajatus on se, että opiskelija saa nopeasti eteensä relevantin sisällön, josta sitten täytyy itse päätellä loppu. Eli aikaa ei mene webin tai kirjan selaamiseen, vaan kaikki on heti edessä, mutta itse täytyy tehdä työ asioiden jäsentämiseksi. Ja oikeastaan siinä hyvin pitkälle idea onkin. Eli luotsi pyrkii selvittämään, mitä opiskelija osaa, mitä ei osaa, ja sillä perusteella antaa tehtäviä ja optimoimaan sisältöä, etenemispolkua niin, että saavutettaisiin tehokkaasti päämäärät, eli se OPSin mukainen osaamistaso.
No miten sitten ollaan onnistuttu? Jos mennään ihan puhtaasti numeerisella tasolla, niin tämä esimerkiksi pitkän matikan luotsi, sen tekeminen kestää tuollainen 25-50 tuntia, ja sen tekemällä niin keskiarvoparannus on 15% paremmalla puolella, mutta hajonta on suurta. Osa hyvin motivoituneista, sanotaanko tällainen taidollisesti keskitasoisista opiskelijoista, saavuttaa jopa 50% parannuksia, kun sitten ei-motivoituneet tasosta riippumatta eivät juurikaan hyötyä saa. Eli tällainen itseopiskelu, itseohjautuva opiskelu on äärimmäisen paljon motivaatiosta kiinni. Ja näin ollen niin kuin me voidaan todeta, että luotsi ei toimi niillä, kellä ei ole motivaatiota. Onneksi kuitenkin meidän testeissä niin noin 60% on ollut riittävä motivaatio, jotta jotain hyötyjä saadaan. Mutta se paras porukka rajoittuu 40%, jotka on tosi motivoituneita. No sitten kun mennään tuollaisen laadullisemman analyysin puolelle, eli mistä opiskelijat on luotsissa tykännyt ja mistä ei ole tykännyt, niin tätä on kysytty testiopiskelijoilta, ja tämä kyseinen aineisto, mitä mä nyt käsittelen, on kerätty Rauman opettajan koulutuslaitoksesta vuonna 2008, 78 osallistujaa. Ja siellä tärkeimmäksi teemaksi, miksi luotsi oli mukava, nousi tällainen vapaus. Voi tehdä töitä milloin haluaa, ei ole tarvetta mennä IT-luokkaan määrättyyn aikaan, vaan eteneminen omaan tahtiin. Mutta heti perään 2 seuraavaksi eniten esiin noussutta teemaa oli tällaiset, kun luotsi rankaisee liikaa ja teettää liikaa työtä. Eli tämä on suoraa seurausta sille, että jos taidot ei ole huiput, niin luotsihan antaa lisää tehtäviä ja optimoi sitä oppimispolkua, ja toisaalta jos taitoja ei ole, niin se ratkaistavien tehtävien määrä kasvaa. Ja nyt hirveän monet, oikeastaan riippumatta lähtötasosta, ainoastaan ei hyvät, mutta siis keskitasoiset, hyvän keskitason omaavat ja ihan siitä heikkoihin lähtötaitoihin omaavat, niin koki luotsin työläänä, koska optimipolku vaatii noin 200 tehtävää, mutta se venahtaa äkkiä 500 tehtävään, jos osaamista joudutaan vähän hakemaan lisää. Niin tämä oli sellainen hallitseva piirre, että miten me saadaan rankasemisen tunnetta pois, kun kyseessähän ei ole rankaseminen, vaan ennen kaikkea oppiminen. Ja jos pohjataidot ei ole kunnossa, pohjataidot pitää kerrata, mikä teettää lisää työtä. Mutta jos se koetaan rankasemisena, niin sille pitää tehdä jotain. Ja jotain yritettiin tehdä, mutta palataan siihen myöhemmin. Sitten muita esiin nousseita teemoja niin on se, että luotsi on hyvä kertaamiseen, mutta ei kuitenkaan opeta. Ja itse asiassa luotsin ei ole tarkoituskaan opettaa. Luotsi on tarkoitettu vaan näyttämään opiskelijalle oppimistarpeet ja ohjaamaan oikeaan suuntaan. Eli luotsi ei pyri millään muotoa korvaamaan opettajaa, ei korvaamaan edes omaa ajattelua, vaan luotsi on pelkästään tuutori, suunnannäyttäjä. Ja nyt oikeastaan näitä teemoja oli hirveän monta, ja vaihteluväli oli se, että vapaudesta liian kovaan rankaisuun ja ulottuvuuksia lisää. Mutta toi pelkkä luokittelu ei oikeastaan kertonut meille tarpeeksi kehityssuunnista, koska näähän menee hirveästi ristiin. Me luokiteltiin tai klusteroitiin data niin, että me haettiin ryhmiä, jotka ovat tiiviisti jotain mieltä. Tämä tehtiin tällaisella binääriklusterointiperiaatteella, että jokainen teema muodosti oman muuttujansa ja se joko esiintyi tai ei esiintynyt. Riippumatta siitä, kuinka monta kertaa sanottiin, että luotsi teetti liikaa työtä, niin se sai vaan maksimissaan arvon 1 tai 0. Ja nyt tältä pohjalta, kun tehtiin klusterianalyysi 5 klusterille, niin me saatiin aika hyvin erottuvat ryhmät esille. Tässä esimerkiksi tämä ykkösklusteri sinisellä viivalla koostuu ihmisistä, jotka on kokeneet luotsin tarjoaman vapauden hyödylliseksi, mutta luotsi ei myöskään opeta. Eli nämä on ollut lähinnä tällaisia hyvin motivoituneita itsenäisiä opiskelijoita. Ja koska on kyseessä OKL-aineisto, niin totta kai arvioitiin heti, että eihän luotsi mitään opeta. Mutta se ei ole millään tavalla negatiivista. Mutta tämä ykkösklusterin
porukka oli sitä mieltä, että tarvitaan lisää ratkaisuja, esimerkkejä, teorioita, mikä oli hirveän arvokas tieto meille. Sitten nuo klusterit 2 ja 4 koostui niistä, jotka olivat sitä mieltä, että luotsi rankaisee liikaa, antaa liikaa tehtäviä, teettää jopa liikaa työtä. Sitten 5. klusteri oli mielenkiintoinen, koska siellä painotettiin vapautta, mutta samaan aikaan vielä enemmän tarvittaisiin lisää, oikeastaan isoimmassa määrin, lisää ohjeita, lisää ratkaisuja, lisää teoriaa. Siis tavallaan olisi haluttu vielä enemmän. Mutta kun nämä klusterit yhdistetään nyt noihin vastauksiin, mitä keskimäärin annettiin, eli mistä luotsissa pidettiin ja mistä ei pidetty, nostetaan esiin tällaiset pääpiirteet ja tukevat piirteet, niin me voidaan sanoa, että täältä tavallaan 1-klusterista 5-klusteriin, niin tällaiset persoonien nimissä me pistettiin näille myös henkilönimet, eli klusterit ei ole kylmiä 1, 2, 3, 4, 5, vaan niillä on sitten nimet. Tämä persoonametodi tulee tuolta käytettävyystutkimuksen puolelta. Mutta näistä ryhmistä, niin Anna, tämä 5-ryhmä, hyötyi eniten, eli ne sai oppimistulosta kaiken parhaiten. Ja tämä oli myös se ryhmä, mikä olisi halunnut vielä enemmän ohjeita, ratkaisuja, esimerkkejä. He arvosti vapautta, mikä luotsissa on, ja näin ollen niin kun tämä ryhmä on se pääkohderyhmä, mille luotsi on suunnattu ja tulevaisuudessa vielä selkeämmin suunnataan. Eli niille, jotka haluaa saada osaamista. Mutta sitten 2 seuraavaa ryhmää, klusterit 1 ja 4, eli Matti ja Eero, hyötyi tällä keskivertaisesti, eli reilu 20% ton testin tai käytön aikana. Ja heiltä saatiin ehkä parhaat kehitysideat sitten loppujen lopuksi, mitä pitäisi tehdä. Ja voisi olettaa, että toi porukka, mikä sanoi, että rankasi liikaa tai teetti liikaa työtä, olisi ollut niitä, ketkä ei hyödy luotsista, mutta ei. Itse asiassa toi 4-porukka niin hyötyi toiseksi parhaiten luotsista, siitä huolimatta, että he koki luotsin osittain rankasevana. Ja nyt mitä töitä me tehtiin luotsin eteen on se, että rankaisun mielikuvaa haluttiin vähentää. Kun aikaisemmin se osaamisprofiili, vihreät, keltaiset, punaiset, nelikulmiot, meni aika äkkiä punaiselle, jos jotain osaamista ei todettu, niin nyt osaamisprofiili ei mene koskaan takapakkia ja siellä yritetään hakea sellaista tasapainoa, että henkilö ei koe taantuvansa, vaikka saisikin lisää helpompia tehtäviä, vaan se osaamisprofiili on niin kuin koko ajan kasvava. Ja sillä on nyt pikkasen mielikuvaa saatu ohjattua, se on ollut hyvä ratkaisu. Toisaalta sitten ollaan hirveästi optimoitu algoritmia, että niitä perustehtäviä ei vahingossakaan tulisi liikaa, jotta ei tule mielikuvaa opiskelija, että hän saa nyt ala-asteen tehtäviä, vaan yritetään ihan pitää huolta, että se niin kuin tehtävien anto menisi aika lailla siellä kykyjen mukaisella tasolla, eikä ainakaan alle. Ja nämä oli oikeastaan ne keskeiset kehityskohdat, eli lisättiin esimerkkejä ja ratkaisuja, parannettiin algoritmia ja toisaalta sitä visualisointia niin, että tämä Eero-porukka koki, että heidät on huomioitu. Ja oikeastaan, jos nyt niin kuin summataan luotsia, niin tähän mennessä saadut tulokset on lupaavia, eli tuollainen keskiarvona reilu 15% oppimistulosten paraneminen osalla ryhmistä 20 ja 50% välissä on erittäin lupaavaa. Varsinkin kun kyseessä on koneellinen tuutorointi. Hyvä opettaja tekee taatusti parempaa jälkeä, mutta luotsi sopii massoille. Luotsin kannalta on ihan yksi lysti, onko käyttäjiä 1 vai miljoona. Se toimii ihan samalla tavalla. Opettajilla kuitenkin on rajallinen ryhmäkoko, mitä opettaja voi vetää, vaikkakin opettaja sen paremmin vetää. Mutta oikeastaan oppikirja ja digitaalisen materiaalin raja alkaa hämärtyä ja meillä on tulossa Luotsi 2 kehitystyö. Myös oppilaan käyttötavat ja käyttökohteet saattaa vaihdella ja samaten uudet teknologiat, tabletit, älypuhelimet on tuonut ihan uusia tarpeita digitaalisille oppimistuotteille. Tekoälyn hyödyntäminen
erilaisissa hakutoimenpiteissä, opiskelijan arvioinnissa, ohjaamisessa. Se tulee varmasti korostuun. Päätelaitteesta riippumatta se on vaan digitaalisen materiaalin suunta. Eli siinä mielessä niin katsotaan, mihin suuntaan edetään. Ehkä ensi keväällä tiedotetaan jo lisää, missä ollaan. Kiitoksia kuuntelusta.